Terve! Tulin tänne Naiplaun näköalapaikalle uudestaan, kun oltiin täällä toukokuussa Saara ja Mikan kanssa, mutta silloinhan ei ollut satanut 2 kuukauteen, niin maisema oli tosi rusehtava. Nyt hän on sadellut, niin näyttää paljon vihreämmältä. Tuolla näkyy toi Ratsakiri-hotelli. Ja tässä on tommonen vaalea pläntti suoraan edessä, niin siinä on ensimmäinen näköala tasainen, mutta sitten kun jatkaa eteenpäin yhden kyltin perusteella, niin pääsee näin paljon ylemmäksi. Tie on vähän huono, mutta kyllä sitä varovasti pääsee. Tyynimerihän on tuolla nimensä veronen ja taustalla sitten näkyy Koh Samui. Tuossa pannaan rantaviiva 9 kilometriä rantaa ja riisipelto auke on noin komian vihreä. Nyt kun on taas sadellut ja tälläkin hetkellä vähän ripottaa, että pitää varmaan lähteä pikapuoliin tonne alas, joten täältä tähän ja loppu.